Eli tosiaan on Leponiemen Lasse ja Pro Akatemiasta valmistunut ja tämä on ehkä meikäläiselle semmoinen pieni raksi omaan unelmakirjaan, sillä on joskus aikanaan miettinyt sitä, että olisi hienoa olla TED Talkissa puhumassa. Otsikko on tänään aika monitahoinen, eli mä tuun keskusteleen ja tuomaan erilaisia ajatuksia esille tasa-arvosta, epätasa-arvosta, tasapäistämisestä, tämmöisistä teemoista, jotka aina välillä koulutukseen liitetään. Ja oikeastaan niin kun mun oma taustani tulee pitkälti opiskelijajärjestötoiminnasta sekä sitten siitä, että me toimitaan yrityksenä tosi semmoisella sensitiivisellä alueella. Me toimitaan oppilaitosten, yliopistojen, ammattikorkeakoulujen, toisen asteen oppilaitosten sekä elinkeinoelämän että sitten ammattiliittojen siinä polttopisteessä näiden kaikkien eri tahojen niin kuin välillä. Ja siellä yleensä kuulee jos jonkinlaisia tarinoita. Ja liittyen tuohon äskeiseen puheenvuoroon, mikä tuossa nähtiin, niin tuli elävästi mieleen keskustelu itse asiassa eiliseltä päivältä oman avopuolisoni kanssa, joka toimii opettajana. Ja hän kertoi sitä, että tämä maailma, mistä tässäkin puhuttiin, niin se on myös Suomessa jo tapahtumassa. Mennään Helsinkiin, mennään Töölöön, joka mielletään esimerkiksi hyvänä asuinalueena ja siellä on hyvin toimeentulevia henkilöitä, niin siellä esimerkiksi on kaksi peruskoulua, josta toiseen yleensä menee niiden lapset, jotka mieltää koulutuksen tärkeäksi, ja toiseen menee niiden lapset, jotka eivät niin kuin näe koulutuksen arvoa niin suurena. Ja mun oma avopuolisoni totesi, että nimenomaan siinä koulussa, mihinkä menee ne, jotka eivät koe, tai joidenka vanhemmat eivät koe koulutusta niin arvokkaana, niin siellä on huomattavasti enemmän esimerkiksi käytöshäiriöitä. Ja näin ollen itse asiassa päästään niin kuin siihen maailmaan, että tavallaan mun mielestä koulutuksesta puhumista ja ylipäätänsä suomalaista koulutusjärjestelmää ei saa irrottaa siitä kontekstista, siitä kehityksestä, mitä on tapahtunut. Ja tietysti mielessä mun mielestä on niin kuin erittäin niin kuin mielenkiintoista tarkastella 90-lukua, jolloin varsinkin 2000-luvun alussa oli tämmöisiä hedonistisia piirteitä vahvasti esillä. Koettiin, että jos katsottiin vaikka nuorisotutkimuksia 2000-luvun alusta, siellä nousi esiin arvoja, että yksilöllisyys, menestyminen ja tämän tyyppisiä asioita. Jos katsotaan vuoden 2010 nuorisotutkimusta, niin siellä nousee esiin yhteisöllisyyttä, ympäristöstä välittämistä ja tietynlaista semmoista huolta maailman tulevaisuudesta. On tapahtunut aika paljon ja nyt kun esimerkiksi meidän ikäiset puhuu koulutuksesta, eli puhutaan 25-30-vuotiaista, niin mehän puhutaan sitä 90-luvun koulutusmaailmasta, missä niin kuin tässä Hellströmin tekstissä sanotaan, että silloin pahikset voitti ja tavallaan tuli tämmöinen yksilö- ja suorituskeskeisempi koulumaailma Suomeen, mitä ainakin osittain pidetään niin kuin huonona ja pahana asiana. Mutta se, mikä mun mielestä pitää suomalaisessa koulutuksesta muistaa, on aina se, että jos me tarkastellaan kansainvälisesti suomalaisen koulutuksen pärjäämistä, niin jos me otetaan tähän 10 muksua riviin, jotka on menossa ensimmäiselle luokalle peruskouluun Suomessa ja vaikka sitten siellä Turkissa, ja katsotaan niiden lähtötaso, mistä ne lähtee. Ja otetaan ne samat muksut tähän riviin sen jälkeen, kun ne tulee valmiina tästä peruskoulusta läpi. Niin Suomessa ero sen parhaiten ja huonoiten pärjänneen välillä on kaikista pienin. Kun taas sitten, kun mennään johonkin toisen maan koulutusjärjestelmään, niin voi olla, että siellä on esimerkiksi ongelmia jopa sen lukemaan oppimisen kanssa. Eli tässä, niin kuin tästä näkökulmasta mun mielestä suomalaista koulutusjärjestelmää pitää tosi paljon myös kunnioittaa. Mutta se, minkä mä näen itse ongelmallisena, on se, että meillä ei puhuta niin paljon siitä, että millä tavalla niihin unelmiin voitaisiin kannustaa nuoria ja millä tavalla niihin päästään. Toinen mun mielestä mielenkiintoinen ajatus on se, että jos me katsotaan, että mitä tapahtuu Yhdysvalloissa, niin siellä itse asiassa on tämmöisiä site-koordinaattoreita tällä hetkellä,
jotka kiertää kouluja ja ikään kuin konsultoi koulua toimimaan paremmin yhteistyössä niiden muiden yhteisöjen kanssa, jotka siihen koululaitoksen ympärille kuuluu. Ja kun taas Suomessa hirvittävän usein se koulutuksesta käytävä keskustelu on nimenomaan sitä, että mitä tapahtuu siellä luokkahuoneessa, taikka että minkälaista sen opetuksen pitäisi olla. Mutta sehän on vain yksi osa siitä, että millä tavalla nämä nuoret saadaan osaksi tätä yhteiskuntaa. Koska jos me ajatellaan opettaja- ja koululaitoksen tehtävää, niin senhän on tarkoitus tuottaa yhteiskuntakelvollisia henkilöitä, jotka voi toimia meidän yhteiskunnassa. Ja samalla niin plussaa on myös se, jos he pystyvät toimimaan täällä ikään kuin itseään tyydyttävällä ja kiinnostavalla tavalla. Aika ehkä provokatiivisesti nyt tässä heitetty. Mutta se mun mielestä, missä niin kuin suomalaisella koulutusjärjestelmällä ja koulutuksella on tosi paljon opittavaa, on se, että millä tavalla näitä muita niin kuin yhteisöjä voitaisiin nivoa tähän samaan toimintaan mukaan. Jotta sitten siinä vaiheessa, kun se nuori sieltä koululaitoksesta, puhutaan sitten yliopistosta, ammattikorkeakoulusta tai peruskoulusta, tietäisi sen, että mihin suuntaan hän haluaa elämässänsä mennä. Ja toinen semmoinen mielenkiintoinen asia on se, että meillä puhutaan paljon siitä, että mitenkä opiskelijaa pitäisi arvioida. Mutta mun mielestä se toinen niin kuin puoli puuttuu keskustelusta, ja se on se, että millä tavalla opettajia ja sitä oppilaitosta pitäisi arvioida. Mä tiedän, että Pro Akatemia sai niin kuin laatuyksikköpalkinnon, ihan hyvä juttu, mutta en mä siitä huolimatta tiennyt, kun mä sinne menin opiskelemaan, että minkälaista niin kuin valmennusta ja koulutusta mä tuun saamaan siellä mun valmentajilta, opettajilta ja niillä kursseilla, mihinkä mä osallistuin. Ja kun taas katsotaan maailmaa, missä koulutus maksaa, niin voidaan jopa valita koulu sen mukaan, että missä on hoteimmat opettajat, mutta se ehkä ei ole se kaikista tärkein asia, mutta joka tapauksessa, kun koulutus maksaa, niin vanhemmat sekä tietysti opiskelijat on hirvittävän kiinnostuneita siitä laadusta, mitä ne saa sieltä oppilaitokselta. Juttelin tästä just meidän opiskelupaikkaneuvojan Antikaisen Jannen kanssa, joka oli Kanadassa opiskelemassa, ja sanoi, että se asiakaspalvelukulttuuri on siellä niin totaalisin erilainen. Jos sulla on joku ongelma, tai sä tarvit lisää apua tai jotain muuta, niin sua kohdellaan niin kuin sä olisit ostanut itsellesi 40 000 auton joka vuosi. Eli tavallaan, jos sä panostat siihen koulutukseen 150 000 euroa, 200 000 euroa, niin tavallaan silloin myös se palvelualttius on ihan erilainen. Ja silloin myös tietysti haluat tietää, että minkälaisen niin kuin laadun sä saat sieltä oppilaitoksesta. Ja oikeastaan tämmöinen keskustelu mun mielestä Suomesta puuttuu. Mä kirjoitin blogitekstin, jossa sanoin, että koulutus on liiketoimintaa. Mä en sillä tarkoittanut sitä, että pitäisi välttämättä pyytää lukukausimaksuja, vaan mä tarkoitin sillä sitä, että se koulutus on aina maksullista. Eli joku maksaa ne viulut, joku maksaa ne palkat, ja jostain tavallaan sen rahan pitää sinne koulujärjestelmään tulla, niin eikö semmoisessa tilanteessa olisi ihan loogista, että myös tavallaan oltaisiin enemmän kiinnostuneita siitä, että minkälaista opetusta ja millä tavalla opiskelijat kokee sen opettajan heille antaman laadun kuin pelkkä se, että täytetään joku 1-5 asteikko aina kurssin jälkeen. Toinen sitten tämmöinen mielenkiintoinen asia, mikä nyt Suomessa on tosi paljon esillä, on ollut erilaisten tämmöisten tavallaan personal trainer -maailmasta tulleiden palveluiden rantautuminen Suomeen. Meillä on coaching-palveluita, jotka välillä ehkä vähän virheellisestikin sekoitetaan pelkkään opinto-ohjaukseen, vaan enemmänkin kyse on urasuunnittelusta ja nimenomaan niiden omien unelmien esiin kaivamisesta ja päätöksen tekemisestä siitä, että mihinkä suuntaan lähdetään. Ja tässä on mun mielestä sellainen iso muutos tapahtunut. Siinä, missä meidän vanhemmat, tämmöiseen moderniin hyvän elämän yhteiskuntaan syntyneet 1,7 lasta isä, äiti, farmari, Volvo, kesämökki porukka, niin on uskonut siihen ja heidät on koulutettu siihen, kun mennään koulutusputkeen, sieltä valmistutaan, on ammatti ja sitten on ura. Mutta taas tämä postmoderni maailma, missä on enemmän muutosta, enemmän epävarmuutta, missä me ollaan, mehän ollaan ihan erilaisessa tilanteessa,
Koska jos me päätetään tässä vaiheessa jotain, että me opiskellaan ammatti, niin todennäköistä, että me joudutaan kouluttautumaan myös uudestaan. Mutta toisaalta mä ymmärrän hyvin sen huolen, mitä tavallaan nämä palvelut meidän koulutuskeskusteluun ja koulutuspolitiikkaan tuo. Tämä on Singaporesta tämä kuva vuodelta 2005. Eli tavallaan pelätään sitä, ettei koulutusjärjestelmään tapahdu samaa kuin terveydenhuoltoon, jos meillä yksityinen terveydenhoitojärjestelmä tavallaan on kasvanut niin vahvaksi, että jos mä menen hammaslääkäriin, niin mä en koskaan soita kunnalle, kun siinä on vuoden tai puolentoista vuoden jono, vaan mä menen yksityiselle. Ettei tavallaan tule semmoista tilannetta, että koulut ei esimerkiksi resurssoi tukiopetustunteja, koska ajatellaan, että vanhempien pitää tietysti maksaa siitä ja ostaa se jostain ulkopuolelta. No sitten toinen niin kuin ajatus, mikä mun mielestä kannattaa ottaa tähän koulutukseen mukaan, on myös se, että kysymyshän ei ole pelkästään lapsista ja nuorista, jotka siellä koulussa saa jonkinlaista palvelua osaksensa, niin kuin Antti tuossa hyvin toi, että kysymys on myös niistä isistä ja äideistä. Ja erityisesti niin kuin mielenkiintoista mun mielestä se, että Espoossa tehtiin tutkimus siitä, että mitenkä yläkouluihin valikoituu opiskelijoita tai oppilaita, niin nimenomaan vanhemmat on yksi niistä ryhmistä, jotka eivät halua, että se koulutus olisi täysin tasa-arvoista ja semmoista niin kuin tasapuolisesti valittua, koska totta kai jokainen rakastava vanhempi toivoo sitä, että oma lapsi niin kuin pärjäisi elämässä mahdollisuuksien mukaan paremmin kuin on itse pärjännyt. Ja tämä on mun mielestä myös yksi semmoinen tietynlainen tabu, mitä aika harvoin otetaan julkiseen keskusteluun mukaan. Ja toisaalta sitten taas, jos me katsotaan ihan sitä niin kuin kokemuspohjaista maailmaa, missä nuoret yleensä tuolla oppilaitoksissa on. Me tehtiin 2009 vuoden syksyllä, eli vuosi sitten suurin piirtein tutkimus, jos tutkittiin 255 keskusteluketjua yhteensä yli 1000 viestiä, mitä oltiin laitettu keskustelupalstoille ympäri verkkoa. Oppisopimuskoulutuksesta, työharjoittelusta, aikuiskoulutuksesta sekä sitten työvoimapoliittisesta koulutuksesta. Tässä on muutamia poimintoja oppisopimuskoulutukseen liittyvistä asioista, mitkä nyt tietyllä tavalla ehkä niin kuin tulee tässä nuorten ryhmässä esille. Ja esimerkiksi yksi semmoinen niin kuin keskeinen teema on se, että tämmöinen virallinen viestintä ja siihen liittyvät asiat, niin ne ei oikein uppoa näihin nuoriin. Tavallaan ei ymmärretä sitä kieltä tai sitä tapaa, millä näistä asioista kerrotaan nuorille. Ei välttämättä ymmärretä sitä, että minkälaisia mahdollisuuksia se koulutus avaa ja niin kuin näin poispäin. Ja tämmöisiä niin kuin tämmöinen keskeinen teema oli se, että verkosta haettiin, nimenomaan kun puhuttiin koulutuksesta ja siitä, että miten sinne pääsee, minkälaisia mahdollisuuksia siellä on, niin haettiin vertaistukea. Ei sitä, että mitä on se virallinen tieto, ei sitä, mitä siihen koulutuspakettiin kuuluu, ei sitä, mitä tunteja siellä on, vaan kysyttiin sitä, että kun sä oot siellä opiskelemassa lähihoitajaksi, niin minkälainen on sun ensimmäinen potilaskohtaaminen. Tämmöisiä asioita siellä kysyttiin. Ja toisaalta myös tuli niin kuin esille se, että sitten kun katsottiin sitä, että millä tavalla suhtaudutaan siihen, että kun mennään töihin sen koulutuksen jälkeen ja niin kuin kohdataan niitä töiden hakemisen normeja, niin mun mielestä tämä on myös semmoinen niin kuin asenteellinen asia, mikä pitäisi koulussa ottaa jo paljon aikaisemmin huomioon. Mä juttelin eilen Elisassa esimerkiksi TET-työläisten niin kuin roolista ja siellä todettiin, että ei me haluta niitä tänne ottaa, kun ei me tiedetä, mitä me niille tehtäisiin ja ei me haluta täällä ketään pitää tyhjän panttina. Eli tavallaan, että millä tavalla nuorille jo mahdollisimman aikaisessa vaiheessa annettaisiin kokemuksia sitä työssä olemisesta, niistä normeista, mitä siellä on, koska nehän kohdataan silloin, kun sinne töihin siirrytään. Ja yksi semmoinen tärkeä vaihe on mun mielestä se, että kun sinne työmaailmaan ollaan siirtymässä, että silloin olisi tavallaan sitä tietotaitoja ja käytännön osaamista myös siinä työssä olemisesta. Koska jos katsotaan tämän vuoden helmikuussa tehtyä tutkimusta valmistuville ammattikorkeakouluopiskelijoille, niin me huomataan, että myös siellä on ongelmia työelämän pelisääntöjen kanssa. Ja jos me katsotaan vaikka sitä markkinointiviestintää, mitä ammattikorkeakoulut tekee,
niin se on hirvittävän usein tätä, tämmöistä maailmaa, missä meillä on joku naivi lisko kertoo siitä, että hän oli Idols Skaboys laulukokelaana ja näin. Mutta meillä on erittäin vähän sellaista duunia, mitä taas, tai niin kuin materiaalia, mitä me ollaan tehty nyt 3 vuotta, jos kerrotaan sitä kontekstista, sitä asiasta, mitä siellä on. Mitä se on, kun sä opiskelet venäjänkielisenä Suomessa suomeksi? Ja tämä on mun mielestä tavallaan se pointti, että nuorille ehkä niin kuin myös tehdään tavallaan vääränlaisia odotuksia siitä koulutuksesta. Niin kuin niille luodaan kuvaa, että susta tulee vihreä lisko, joka voittaa Idolsin, kun sä meitä opiskelee. Ja mun mielestä se on niin kuin väärin, koska se ei tuo esiin sitä duunia ja sitä tahtoa, mikä sulla pitää olla, jos sä haluat opiskella Suomessa suomeksi esimerkiksi. Ja näin ollen tavallaan mun mielestä tässä tasavertaisuudessa ja tähän niin kuin tasa-arvokeskusteluun, josta tätä lähdetään tuomaan yhteen, niin mun mielestä tärkeintä on se, että ensinnäkään sitä tasavertaisuutta, sitä pitäisi olla vähemmän. Meillä pitäisi huolehtia siitä, että se rima pysyy tarpeeksi korkealla, mutta että sieltä voi lähteä rakettina myös lentoon. Mä en itse tehnyt yläasteella 9. luokalla kertaakaan läksyjä ja valmistuin, tai niin kuin sain yli 9 keskiarvon siitä huolimatta. Eli tavallaan niin kuin what's the point, jos et saa koulussa haastetta, niin tavallaan se on ehkä semmoinen niin kuin lahjakkaiden ihmisten ongelma. Mutta sitten taas myös tärkeää on se, et ne nuoret ja lapset, joilla on ongelmia, jotta ne pystyisivät pysyä siinä kelkassa mukana. Mä en itse usko yhtään tähän ESR ja muuhun tämmöiseen hankeviidakkoon. Esimerkiksi pääkaupunkiseudulla tehtiin tämmöinen opiskelijaksi.net-verkkosivusto, johon on upotettu 600 000 euroa rahaa. Siellä käy tällä hetkellä kuin 15 000 tyyppiä kuussa. Se on annettu muutama 100 ohjaustapaus. Me ollaan puolestaan itse, tavoitetaan 50 000 ihmistä kuussa. Ja ollaan annettu 2500 ohjaustapausta melkein käytännössä samassa ajassa. Eli tavallaan niin kuin ongelma täällä on se, että nämä on niin kuin aikaan sidottuja ja tavallaan semmoiseen tiettyyn rahoitukseen sidottuja. Ja sitä ei voida kehittää sen tarpeen mukaan, vaan pitää olla orjallisesti siinä suunnitelmassa. Ja tämä menee niin kuin läpi kaikissa Jobstep-palveluissa, Aarresaaressa ja muissa, jotka on niin kuin tavallaan tuhoon tuomittuja ennen kuin ne on edes syntynyt. Ja viimeisenä pointtina on mun mielestä mielenkiintoista se, että kun me katsotaan nuoria, niin niiden mielestä aikuinen on silloin, kun ottaa vastuun omista päätöksistään, kun aikuisempien mielestä niin usein ole. Ja taas toisaalta me nähdään tällä hetkellä nuoria pelottaa ottaa se vastuu omista päätöksistänsä, koska se tukiverkosto, mikä niin kuin opiskelijoille on annettu, ei ole kauhean hyvä. Tässä on nämä valtion terveiset, mitä me kuullaan. Ja toisaalta taas myös Tampereen yliopiston rehtori sanoo, että hautausmaa uudistuu yliopistoon helpommin. Eli tavallaan mä näen, että se on niin kuin ristiriita, että tällä hetkellä se koulutusjärjestelmä yhteiskunta on vähän ikään kuin behind. Että se ei anna semmoista niin kuin proaktiivista tukea nuorille ottaa vastaan niitä tulevaisuuden haasteita, kun suuret ikäluokat eläköityy. Ja näin ollen tavallaan, jos mun pitäisi jollain tavalla nyt kiteyttää se, että mitä mun mielestä suomalaiselle koulutusjärjestelmälle pitää tehdä, niin on nimenomaan se, että on se sitten röyhkeyttä tai kärsimättömyyttä, mutta sen nimenomaan me tarvitaan sitä rakenteita vähän ravistelevaa uudistamista. Ja mun mielestä kysymys ei myöskään ole siitä, että meidän pitää niinku pystyä nostamaan jotain superlahjakkuuksia täältä koko aikaa, vaan enemmänkin siitä, että ne yksilön ja ryhmän vahvuudet pystyttäisiin kytkeen toisiinsa. Koska eihän kukaan meistä tule yksin siellä työelämässä myöhemmin oleen, vaan siellä tehdään aina tiimityötä. Ja mun mielestä tällä hetkellä kouluissa opetetaan tekemään yksin, pärjään yksin kokeissa, pärjään yksin kaiken kanssa, opettaja auttaa. Jos et pärjää, joudut tukiopetukseen, nimenomaan joudut, jos et pärjää, kun taas meidän pitäisi pystyä siihen, että jokainen meistä löytäisi omat vahvuudet ja voisi sitä kautta viedä Suomea sekä koko niin kuin maailmaa eteenpäin. Kiitos.